korjaamme. Yritän nousta alustalle, mutta tämä töpseli ei anna myöten. Täällä seisoo speakeri. Meillä on autolämmittelynä paikalla oopperalaulaja Oskari Nokso-Koivisto, joka esittää meille 2 laulua. Molemmat liittyvät hyvin läheisesti tähän meidän tämänpäiväiseen lämpimään teemaan. Yksi ruusu on kasvanut Laaksossa. Kaikki ymmärtävät, miten se liittyy näihin äiteihin, joita haluamme pelastaa viranomaisten kynsistä. Ja toinen on impro ulkomaanlaista, jos olen ymmärtänyt oikein. Odotan innolla. Hiljaisuutta saanko pyytää? Eikä voi sitä uskoittaa. Yksi kulkija poika on nähnyt sen, eikä voi sitä uskoittaa. Ja sen olisi kyllä poiminut ja painanut vaan on jättänyt paikoilleen. Mutta köyhänä ei ole kohdinut, vaan on jättänyt